sijoita taustakuvasi, piirustuksesi tasaiselle alustalle. Avaa iPad ja etsi kamerasovellus ja käynnistä se. Vasemmalla olevalla painikkeella voit zoomata ja kun piirustus täyttää iPadin näytön, ota kuva. Mene kotinäppäimellä etusivulle ja etsi Kuvat-sovellus. Kuvan oikeassa yläreunassa on säätimiä ja näiden avulla pääset muokkaamaan kuvan asetuksia. Aloitan ensin muokkaamalla kuvan valoisuutta. Jos olet värittänyt, voit täydentää värejä värit suotimella. Jos taas haluat sen mustavalkoiseksi, valitse tämä säädin ja määrittele kontrasti. Kuva on nyt valmis käytettäväksi muissa sovelluksissa. Voit tehdä samalla tavalla muilla kuvillasi.